No ensimmäinen ohjeistus on varmasti se, että maltti on valttia. Ja tosi hyvä juttu on, jos ei lähde näihin portaisiin ihan kylmiltään. Eli jos tulee vaikka tänne portaalle kävellen kotoa, niin se on ihan hyvä alkulämmittely. Tai sitten käypi vaikka tuolla tässä Patakukkulan maastossa tekemässä pienen lämpimän ja lähtee sitten vasta portaisiin. Niin, että ne pohkeet ja reidet on pikkasen jo lämmennyt ennen kuin lähtee kipuamaan. Minä suosittelisin siihen, että voi välillä vähän kokeilla pidentää sitä askelpituutta. Eli jos vaan polvet kestää, niin kokeilla mennä vaikka 2 askelmaa kerralla. Ja vähän vaihtaa välillä sitä intensiteettiä, että mennä hiukan nopeampaa välillä ja sitten taas rauhoittaa. No meillä on se hyvä sääntö, se PPP, eli pitää pystyä puhumaan. Niin se on sellainen vanha, mutta hyvä sääntö, että siinä vaiheessa kun tuntuu, että hengitys on rauhallista ja pystyy taas juttelemaan kaverin kanssa, niin silloin voi lähteä uudestaan liikenteeseen. No niin, lähdetään tästä keskimmäiseltä porrastasaanteelta nyt liikenteeseen ja lähdetään hakemaan tämmöisiä pitkiä ja voimakkaita askelia. Ajatuksena, että oikein ponnistetta ylöspäin jokaisella askeleella ja otetaan kädet oikein reippaasti mukaan. Ja nyt jatketaan sillä tavalla, että aina kun tullaan tänne porrastasaanteelle, niin tehdään jokaiselle tasanteelle kyykky. Pieni kyykkyyjousto, jalkapohjat tasaisesti sinne portaalle ja